Kuusas. Siis mikä helvetti siinä yleensäkin on, että... Nyt mä vitsin murjasit. Onks sulla kuukautiset? Voi. No enpä nyt. Isoveljeltä Onko se kuuli. tyttö? Onko se tyttö vai? Oh. Voi voi. Jaa. No onkin sortin neiti se ainakin, ei sen puoleen. Niin, justi joku vielä. Ei saatana miten turpakiin. Kuulostat ihan vitun muijalta, niin tee se turpakiin. No vittu jätkä kuulostaa jotain hemulilta saatana, no peruna suus. No nyt Vitun pistit paha. siistiä, niin sen tän kuulosta muijalta. No joo, mitä se... Joo. Saaks sä yleensäkin jotain sairasta tyydytystä siitä, että sä tulet pelaamaan tänne toisten CS-silot sillä, että tulet tänne mussuttaa jotain vitun omaas? No, Mua vaan yleensä, ei nyt mitään henkilökohtaista, mutta mua vaan kiinnostaa tietää. Yleensäkin nämä kaikki vitun spedekkeet, jotka tulee tänne mussuttaa jotain ylimääräistä, niin mitä te hyödytte siitä? Tai niinku onks... mielipiteitä äsken, tässä on pelissä on ikäraja, mutta tässä on oikeesti 80% on jotain vitun jonneja. Teillä ei oo ikää pelaa. Suositusikärajaa. Se toisekseenkin... Täällä puolet alaikäiset käyttäytyy pikkasen paremmin kuin sä, että ei sen puoleen. Just tämmöset, jotka heittää tämmösiä vitu hyviä vitsejä, että onks sulla kuukautiset? No niin. No, kyllä se välillä vähän siltä tuntuu, ei nyt millään pahalla.